Dullin kylän kohtalo on sinetöity, kylä on lähes tyhjennetty laajenevan Antwerpenin sataman tieltä. Sen sijaan viereinen ydinvoimala on saanut lisäaikaa 10 vuotta. Alasajon piti alkaa 5 vuoden kuluttua. Enemmistö belgialaisista vastustaa ydinvoimaa, kuten Steve. Hänet karkotettiin muiden lailla kodistaan. Protestiksi Steve asuu kotikadullaan asuntovaunussa, johon hän on asentanut aurinkopaneelit. Ydinvoimalle on vaihtoehtoja. I was a truck driver and when I was in Germany, almost every roof of a factory got windmills or solar panels or even the houses. Here in Belgium you don't see that. Ydinvoimalan ja sataman lounasväki pitävät vielä pystyssä kylän kuppilaa, mistä löytyy tietenkin ydinvoiman kannattaja. There's two points about that. One takes up a hell of a lot of space. So you can't get the same kind of energy output from a solar plant or a wind plant. The other thing is you have to put in a hell of a lot of energy to just to create it. Dullin vanhimmat ykkös- ja kakkosreaktori pysyvät tuotannossa ainakin vuoteen 2025 asti. Nuoremmilla kolmos- ja nelosreaktoreilla voisi olla pidempikin elinikä. Parlamentissa puhutaan myös uusista ydinvoimaloista. Sähkön tarpeen arvioidaan kasvavan EU:ssa keskimäärin 3% vuosivauhtia. Ilmastonsuojelu, energiansaannin turvaaminen ja kustannusten hallitseminen ovat lisänneet ydinvoiman vetovoimaa. We have the ambition also to invest in nuclear studies to have new nuclear production in the future, the fourth generation plants. And I think that this country, this small country, needs nuclear power the next decades. EU:ssa on toiminnassa 144 ydinvoimalaa. 4 on rakenteilla, joista 1 Suomeen. Lisäksi 4:stä on tehty rakennuspäätökset. Ydinvoiman rakentamiskieltoja ja luopumispäätöksiä on pyörretty useassa Euroopan maassa. Tšekissä, Italiassa, Hollannissa, Puolassa, Sloveniassa, Ruotsissa, Sveitsissä, Britanniassa ja Turkissa. Varsinainen ydinvoimabuumi on meneillään Aasiassa.